Tuolla olisi renkaita. Eli heippati rallaa, se olisi tupeke jo tässä ihan itse. Nyt tulisi tämmönen video, että viedään noita tonne kiertokapulaa renkaita. Renkaita lyödä kärry perään ja viedä sinne. Mulla on selkä hennon kunnos, kun hyvä, että pääsin autoon, kun on tullut kepankaan vähän riehostuu. Mutta katsotaan, niin mä siirtelen autoa eka. Itteen pääset tonne tekee. Tosta näkee vähän takaa. Ja sit kun me kuvataan peilin kautta, niin nähdään, mitä siellä tapahtuu. Siellä kun niitä laittaa pystyy aina rivin eestä takaa taakse, niin saa. Mut siinä on vähän vettä täynnä ne renkaat. Siinä rakas tyttäreni, käytiin sulle laitottaa Heikillä renkaat vanteille. Nyt on uudet suvinukit, nakit, niin on sitten turvallista ajella. Ja eikö me Heikillä helposti aseita, on sitten tummennukset tai muuta, niin kantahan meidän kumia kalvo. Oho, Tapion kuja ykkönen, Tepoilin kiinteistö siinä Turengissa. Sieltä saa noita ikkunoiden tummennukset. Jarno tekee 20 vuoden kokemuksella ja tulee oikein sertifikaatit mukaan, että on ammattikason tason kalvot. Ja just puhuttiin, että pitäisi nämä omat sivuikkunat tummentaa. Ja toi takalasi on vielä, että tuleeko siihen, saako hommattua se ei kiusita tarra. Hashtag ei kiusita, että se olisi koko takalasin kokonaan ja se olisi sillä reikäteipillä, että sisältä näkisi läpitte. Semmonen olisi siihen ja katsotaan, saadaanko joku tarra firma siihen mukaan. Ja tää, kun katso, pistää Google ei kiusita, niin sieltä löytyy kotisivut. Sanna sen pistänyt polkassu käyntiin ja mä oon vähän tässä niin kuin pääsen mukaan ja saan sitten niitä tarroja myöhemmin. Mä pääsen nuorille ja muillekin halukkaille niin jakaa, niin saa autoa sitten tai mihinkä mönkkäriin, koppimopoon, haluakin mopoautoon, niin saa niitä sitten myöhemmin. Mä infoon siitä sitten paremmin siitä, mutta vähän kyllä harmittaa, että iteen pääset tonne, kun ne riakkuu siellä renkaitten kanssa. Ja me viedään kiertokapula Hämeenlinnaan eli Karanojan kaatopaikalle sinne. Niin sinne saa noita ilmatteeksi viedä. Ja rouva on tehnyt yleensä sen ennakkoilmoituksen netissä. Niin ajaa portin taakse, pääsee suoraan sisään. Tai sitten toinen on, että siinä portilla tekee. Ja itse asiassa tuossa Rinterissähän on tuolla sivuikkunassa ei kiusita ja konepellissä. Ja sehän on myyty mun kaverille, kenen toi Mersu on. Niin aikaa sitten myyty Rinteri pois. Mutta mennään tonne sitten kaatopaikalle päin seuraavaksi. No niin, nyt ollaan saapumassa tässä tänne Karanojan kaatopaikalle. Ei tuu kettää, kun on kolmio. Ja tännehän ajetaan nykyään tästä. Viedään tällainen sorttiasema tämmönen. Ja mä ilmoitin taas netissä. Joo, netissä ilmoitettu, niin täällä on asiointikaista, mikä luukulle me päästään ennakkomaksut. Ja sitten tuossa onkin ajoneuvon renkaat heti. Ne on vanteettomat ja vanteelliset. Niin ne on tossa, niin me pyssätään tohon. Mä vedän parkkiin, niin katsotaan. Noin, se on nyt sitten. Tuolla on sitten renkaat vanteettomat ja vanteelliset. Sitten täällä on jokaiselle näille on on sekajäte jatkokäsittely, puu maalattu, rukkilavat, puutavara, laminaatti.
metallit ynnä muut kaikki. Ja tuolla on vaaralliset jätteet, saa tuonne viedä. Siellä on pöydät ja serjätteet. Niin täällä on kyllä hyvin opasteet kaikki täällä Karanoja kaatopaikalla. Ja sitten kun tekee tää kiertokapula on, kun tekee netissä sen ilmoituksen etukäteen, niin on sitten niin pääsee portista ajaa suoraan niinku Maajoen. Musta ei ole nyt apuna tuon rollankaan heiluun. Ja kun on selkä niin palasina, niin, mutta meneehän se näinkin. Ja siinä kun ei ollut mun renkaita, niin Tapio on auttamassa, kun suuri osa on sen renkaita, niin kun ollaan sovittu, että heitetään ne sit siitä tonne. Ja sitten tuolla on tuo iso halli, niin sinne menee vaakan kautta kuorma-autot noin. Sinne tai sit tuolla perällä on vielä erikseen eri toimia, niin meneekö sinne. Niin. Mut niitä ei tämmönen pientuoja tarvi, niin se on justi kuorma-autolla. Sä tuolla tyhjäävät, otti koukkuauto, tän mikä täällä on, urakoitsee, niin se ottaa lavan juuri kyytiin. Ottaa tuolla, näkyy kun lava nousee, niin lava kyyttiin ja sit se käy kippaa sinne sekalaiset, mikä menee jatkokäsittelyyn, ne menee sinne puupaikkaa tuonne, missä ne hakettaa. Ne hakettaa ja tekee, mutta se käy tyhjää sen ja sitten tuo tyhjän lavan takas. Mitä rakkaani? Nyt se on jo valmis. Joo, vedetään noin vaaralliset jätteet. Joo. Minähän ajan ton tonne vaaralliselle jätteelle ja he urheilee tossa. Katsotaan. Lavalla on muutama öljypurkki ja mä näytän vielä, tästä näkee miten tää on hienosti ja täällä on kipsilevyt ja kaikki. Kaikki on hienosti saa sitten. Ja kun saa pientuojat tuoda sitten tietyn verran vaarallisia jätteitä, en muista mitä, mutta netistä selviää. Siinä on serripuoli ja tähän on vaaralliset jätteet, noin. Saa siihen. Vedätkö vähän eteenpäin? Joo. Mä kuvasin vaan. Vielä. Niin. Noin. Hyvä. Niin kun ne laittokin tonne perään, tonne kärryyn, kun mä meinasin, että ois laittanut tohon lavalle, niin mä taas kuvittelin väärin, kun en niin tarkkaan kattonut. Nyt saa noin Tapion öljypytyt tohon samalla ja mitä on muutama jäteöljy. Tämmönen tää on ja sit kun on kaikki hoitanut, niin tosta portista ulos vaan ja sanoo thank you, come again. Se on semmoinen. Tää oli tämmönen, kun vietiin näitä renkaita, niin tänne ilmatteeksi saa tännekin tuoda. Onhan sitten rengasliikkeet, niin ne kyllä ottaa niitä vastaan, kun on tää rengaskierrätyshässäkkä. Mut tää oli tässä. Kiitos, että katsoit tän videon ja ei mitään muuta kuin tärkeä juttu. Muistakaa pitää itsestänne ja toistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!